30 sentin pöllejä vai? 4-4. No. Eli vaihteluväli 30-44. Millä rangalla toi moottorisaha on? Onko se ihan oma? Onko siinä käytetty jotain näitä Husqvarnaa tai Stiilia? Ei, Tai... ihan standardisesti. Selvä. Oregon laippa. Eli missä paikkakunnalla tää, joka näitä laitteita tekee, niin on? Nivalassa. Nivalassa, okei. Entinen iso maitotalouspitäjä. Tästä. Missä työnnä? Okei, eli veto ja työntö. Ja roiskee. Aika kevyt. Kiitoksia. Haluatko vielä sanoa jotain saatesanoiksi? Eli tämän laitteen noin hinta tällä yhdistelmällä oli 6 tonnia plus alvi. Joo, alvi sisältyy hintaa. Okei. Alright. Mikä tämän yhtiön nimi oli, jos netistä hakee? Se on tää Recon R1. Kiitoksia.